Telematiikalla tarkoitetaan tieto- ja viestintätekniikan hyödyntämistä liikenteessä. Liikenteen telematiikan tarkoitus on ennen kaikkea lisätä teiden turvallisuutta ja liikenteen sujuvuutta. E18 Koskenkylä-Kotka-moottoritiellä seurataan jatkuvasti liikennettä sekä ympäristö- ja sääolosuhteita. Seurantalaitteiden keräämän informaation avulla liikennettä ohjataan etäohjattavilla liikennemerkeillä ja infotauluilla. Telematiikkaa käytetään siihen, että saadaan tältä tieosuudelta mittalaitteiden avulla tietoa kelistä ja liikenteestä. Näiden mittatietojen avulla säädetään liikenteen ohjauslaitteilla, kuten vaihtuvilla nopeusrajoitusmerkeillä, tiedotusopasteilla, ne olosuhteet sellaisiksi, että siellä on turvallista ajaa. Liikennetelematiikka otetaan käyttöön Porvoon ja Kotkan välillä syksyllä 2014, kun uusi moottoritie Koskenkylästä Kotkaan avataan kokonaisuudessaan liikenteelle. Moottoritien varrelle on jo asennettu suuri määrä liikennettä seuraavia ja ohjaavia telematiikkalaitteita. Koskenkylä-Kotka-välin moottoritielle on asennettu telematiikkalaitteita, muun muassa liikenteen seurantakameroita, tien päällä olevia keliolosuhteita mittaavia tiesääasemia, liikennemäärää ja liikenteen nopeutta mittaavia automaattisia liikenteen mittauspisteitä sekä etäohjattavia liikennemerkkejä ja sulkupuomeja. Konkreettisesti telematiikka tien päällä näkyy muun muassa automaattisesti säädettävän valaistuksen osalta, eli valaistus säätyy vallitsevan keliolosuhteen, luonnonvalon määrän mukaan sekä liikennemäärien mukaan. Tienkäyttäjille telematiikkaratkaisut tulevat konkreettisimmin esille Markkinamäen tunnelissa, sillä tunnelissa liikenteen seurantaa ja ohjausta tehdään erityisen tarkasti. Yksi erityinen asia Markkinamäen tunnelissa on LED-lampuilla toteutettu perusvalaistus. Tunnelit ovat todellisia energiasyöppöjä johtuen muun muassa siitä, että valaistus on oltava päällä ympäri vuorokauden. Ja mitä kirkkaampi päivä ulkona, sitä enemmän lampuja poltetaan myös tunnelissa. Osa tämän tunnelin energiasta tuotetaan läheisen laiterakennuksen katolle toteutetuilla aurinkopaneeleilla. Jatkuvasti kehittyvä telematiikka ja automatisoidut toiminnot tekevät moottoriteistä turvallisempia ja liikenteestä sujuvampaa. Telematiikka on tärkeä osa tulevaisuuden tiesuunnittelua. Tulevaisuudessa telematiikan hyödyntäminen liikenteenohjauksessa tulee merkittävästi lisääntymään. Tietoliikennetekniikan kehittyminen mahdollistaa sen, että ajoneuvojen tuottamaa tietoa kelistä voidaan käyttää liikenteenohjauslaitteiden ohjaamiseen ja täten säätää nopeusrajoitukset vallitsevien olosuhteiden mukaisesti.